Moikka vaan kaikille, se on Adde ja Madde täällä taas kerran. Ja me ollaan Good.ion Kit PvP servulla. Baba boy, baba boy, baba boy. Baba boy. Mitä sä teet? Ota tommottet. Mistä yksi kartti? Mitä sä juokse, Karpi? Just äsken säkin. Tää on huonosti. Noin. Siellä. Moro. Kombo! Mä osun. Ei se haittaa. Sä et aina haittaa, vaikka sä et ole. Kyllä nyt mä vedän sut muuten kunnolla. Hei. Hei. Miksi sä lähdet karkuun? Mä oon 3000 metrin päässä susta. Näen kyllä. Tiesitkö sitä? Nyt mä pääsin karkuun. Niin. Nyt sä PvP:tä vai et sä halua PvP? Niin no PvP:tetään sitten. No. Ota ihan hetki. Oh my god. Se ei juoks. Okei. Eikö ne hyvä ihan hyvin? Oliko itte? Ei vitsi. Missä sä oot? Heitstä. Siellä. Tuu kato taivaan. Ai jummia! Ei sori. En ihan vielä kuole. Et ehkä kuitenkaan ihan vielä kuole. Niin. Easy win, easy win. Missä Vielä sä oot? yksi, niin sitten mä pääsen. Tää video voisi olla siinä. No, otellaan nyt siihen asti, että mä saan se saa tapettua mutta joo. Musta tuntuu, että sä et saa hetkeä. En saa hetkeä, missä sä oot. Mä oon siinä, missä mä tapoin sitä. Eli Laiturilla. siellä sä oot. Ei taas siellä laiturilla. Mä en yhtään tykkää sitä laiturista, tiesitkö sitä? Sä varmaan tykkäät mua vähemmän sitä. Siellä sä oot. Kiva paikka, mun mielestä kiva paikka. No, Hello. terve. Meillä on tässä video kuvattavana, että meidän pitäisi nyt oikeasti saada tää video loppuun, niin sun pitäisi tulla tänne. Vai päätetään me siihen, että sä hävisit? Ei päätetä. Mä en halua. Mä sain 3 kombo. Mulla on kombo tässä koko ajan käynnissä. Mä oon paljon paremmin. Sä et oo saanut yhtäkään osuttua. Oikein. Eli me jätetään tää siihen, että sä hävisit. Okei. No niin. Eikö paljonkin tuolla niin? Easy win, easy win, easy win. Se on. Vielä yksi niin. Siellä yksi. Sinne laituripaikka. Joo, mä jään tänne aina. Hännää laituri. Pitää ottaa mun inventori. Väärä paikka, väärä järvi. 2 järveä, tieskö sitä? Siellä! Siellä! Mä teen paljonkin. Okei. Se kuitenkin häkkäsit jotenkin ja silti mä voitin sut. Kuitenkin häkit päällä. Okei. Ehkä mun pitää sanoa, että sä voit. No, haluatko sä vetää vielä yhden, niin katsotaan. Oho. Oi.
Okei. Tänne. Okei. Tuu tänne. No tuleekin rauhan työn. No. Sanokko, että lopetetaan video tähän vai mitä tehdään? 1. Sit loppu. Okei, katsotaan nyt sitten. Musta tuntuu, että sä hävisitte. Kombo. Niin. No, niin. Haluatko sä nyt lopettaa vai? Miten nuubi? Miten sä nuubi? Haluat me lopettaa silloin kun sä haluat. Eli nyt. Miau! Mä olin yksi vanhittinä äsken, et sä olisit vaan voinut sä olisit voinut nyrkilläkin tappaa mukaan, se tiesi. Ei lopeta. Lopetakaan. Okei. Loppu. Ois moro kaikille. No, otetaan nyt tähän loppuun. Oikeesti. Mä en jaksa sua. Sä et tuu enää mun kanavalle, jos sä et nyt kunnolla tätä. Okei, mä otan vaan nää tähän. Ne on mun jänismusennot. Kato, nyt selvii kumpi on parempi PvP:ssä. Ei. Madde vai Adde? Mitä? Noin. Adde on parempi. Mut mulla tulee ollut täydet HP. Okei, no haluut sä vielä yhden? Mullakaan ei oo täydet HP. Mullakaan ei oo muuten täydet HP, ja mä silti voitan sut. Lyödäänkö vetoa vaikka? Joo. Lysin tää tyhmän speedin pois. Ei, tulee nyt ottaa. Okei. Nyt tää on tässä. Auduttaa ihan. Mä en nyt saa komboa suuhun, tuu tänne. Okei, haluut sä nurkkaa? Mä suu yhteen damage. Koska sä et osu muuhun. Okei, oliks se siinä, että mä oon parempi PvP:ssä vaan? Okei. Sä juokset. Näyttänyt katsomaan. Lähetään se kunnolla PvP. Miten mä pysään osumaan? Oh my god. Oh my! No niin, mä voitin. Et voittanut muuten. Sä sait toi oli vasta sun eka. Okei, yksi vielä. Ei, se oli se äskeinen. Ei ollut. Oli. Ei vielä yksi. Kiitos kun katsoit ja hei. Ei. Mun tietokoneella. Tää ei loppunut. 21 kertaa on sut voittanut kanssa, ei tiestä. Riitteet. Ei kun 10 Oli kertaa. hyvä. Mä oon täällä laiturilla, oli- että haluut sä tulla. En oo. No, tuut sä tänne vai et sä tuu? Mä en oo tullut. Te voitte sanoa hyvästit nyt Maddelle, että se ei tuu Mitä? enää kanavalle, että Katsos, missä sä ootkaan? mä oon täällä laiturilla, niin kuin mä sanoin. Mä en enää löytää sinne, sori. No. Sillä ei voi mitäs mä löydän. No, me sanotaan, mikä sun tappaputki on? Kuusi. Okei, mulla on Kuusi. 10, eli mä voitin. Suurin tappaputki. Kyllä. Onko se Mutta sulla? mä otetaan vielä loppu. Okei, Nyt tuu ei- tänne laiturille. Nyt ei tapella. Ei mä nyt vois istua tähän penkään, taas on hyvä. Ai joo, mäkin tuun. Penkään, se on hyvä lopettaa tästä penkään. Ei kun lopettaa. Ei me lopeteta ennen kuin tää on valmis. Tää pitää hoitaa Ei, loppuun. Eihän pidä. Ketä sä En juokset ole samaa karkuun? mieltä. Atteja. Moi moi! Voi. Mä jäin tänne laiturille, eli sanotaan nyt, että Madde, laittakaa kommentteihin muuten, jos olette samaa mieltä, että Madde on pupupöksy. Maddella meni pupupöksy, joten on pelkuri. Madde Kananen, laittakaa chattiin Madde Kananen. Sano. Kattokaa nyt. Laittakaa rest in peace Madde. Tehdään sen laitujen lopetus. Okei, vielä yksi. Mites kävi? Ei. Mulla lakaa. Aina tullakaan.
Se vielä Narrator yksi. narrates all. Ei voi! Tää ei ollut reilu, mutta kuitenkin voitin sitä. Game menu. Tuu siellä Options. laiturilla. Use accessibility. Narrator off. Sama. Eka PvP-match. Antoisit vika. Ne. Ihan kuvasta. Ja Pele, kanamadde. Viitti. Ja sä oi. Nyt tää oli äsken, kun sinä pysyt, näin siellä vaan loputin. Ai tää on nyt Oli vika. viimeinen. Ei. Ah, Tää okei. äsken oli. No ei, laittakaa chat, Ei, kun mä tulin laittakaa sen kommentteihin rippistä madde. Sano koostaa, mä ihan kuulun. Laittakaa kommentteihin rippistä madde. No tähän Rest se in laitoin peace madde. Laittakaa tosta nopeasti. Tää siellä penki. Oh, joo. Moikka! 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 Ciao! Okei. Okei, nyt oikeasti loppu. Moro! Moi!